Täti on varmaan kato YouTubeen laittaa sitten. Hän on pyydikäs. Mitä? Älä! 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 Älä tee mulle mitään! Eikä. Oho, se oli... Eiku jaama, mutta se oli niinku ihan vaan perussavu. Mitä mä sanoin sitä perseilystä? You were a little out of line up there. Oh right, lähetäänkö? Joo. Tässä on ilmanvaihtokanava, tai siis... Tuolla on viemäri, jos haluatte tästä perinteistä reittiä mennä. No. These sewers run to the submarine building. You can be sure the military has rigged these passages with detectors and booby traps. Mitä sieltä löytyy? Oi! You've begun planning your future objectives. Siellä pommi. Make sure he gets your current residence associate pommi matinpä. Joo. I do not have access to that information. Se on se kaasukranaattiin tollanen. Sä löysit sieltä pommi sitten. Pystyykö sieltä sukeltaa? No kun tosta ei niinku... Pitääköhän tästä parkourata, kun täältä niinku... Joo, tää on myrkyllistä tää vesi. Niin, tää se on nyt myrkyllistä, kun... Joo. Tossa oli itse asiassa... Toisessa päässä oli toi... Sähköboksi. Täytyis vaan parkourata tonne, noin sais noin laserit hakkeroitua. Niin joo, se on tossa kulmassa. Joo. Tämä voisin ehkä yrittää vedestä sitä kanssa. Sä pääsit parkouraamaan sinne. Joo, pitää vaan olla tarpeeksi reunalla. Bäh. Mä hakkeroin sen täältä vedestä. Siellä muuten robotti enää niin oli. Noin, nyt se on hakkeroitu. Nyt mä voin ruveta harjoittelemaan sitä parkouria. Tästä ainakin pääsis ylös. Tossa on kaasukranaatti, mä yritän ottaa sen. Noin, sain se. Mitä? Robotti. Peli kuoli. Hyvä. Me odotellaan täällä. Älä mene mihinkään. Mä katson se, vaan tota... Siinä on muuten tiellä yksi toinen robotti, että... Se on vaan paikoilla. Joo, tuhottu. Nois. Odottelemme Flippeniä. Joutui hyppimään taas tuon läpi. Oi oi, se oli hieno. Ja se ei ollut niin hieno. Tän kiroilua kuuluu. Oliks tuo edessä muuten mitä? No täältä menee tikkaat ylös ja siellä on joku semmonen tota kontti tela, tai mikä onkaan semmonen telakka. Siellä oli porukkaa. Sukellus. Täällä on itse asiassa tota... Täällä on... Toi... Viemäriluukku. Sukellusveneen tukikohtaahan meidän piti päästä, että... Dock Area Access on täällä. Kuulostaa hyvältä. Mut tää... Luukku vaatii 2 lockpickia. Tämä voin ehkä sen yhdellä saada. Mä tuun sinne. Hei, Flippeni pääsi. Sitten Crouchy hyppäät siitä. Noin. Noin. Sä sait sun kamat. Hyvä. Eli...
Joo, tää vaatii kans. Mä voisin vähän päivittää tuota mun taitoa. Kaksi lockpickia lähtee nyt. Noin. Olkaa hyvä, herrasväki. Electric control panel, 2 kappaletta. Haluatko sä, että mä... Niin joo. Kyllä mä voin. No niitäkin pitää stiirikoida. Mä saan yhdellä tuulilla itse asiassa tämän. Mulla on kanssa. Sulla taisi... Joo, sulla oli toisikseen niitä. Sä haluatko tän auki kanssa? Mikä mä avaan? Mä avaan tän. Noin. Ahaa, katos. Mä sielläkin oli. Joo. Pitääkö tää avata tässä? Se on auki. Enksi löysi että jotain. Mä hyppäsin perään. Hei, täällä on joku jännä paikka. Täällä on lavi. Kevyt sinko. Vähän hankala vaan päästä tohon. Joo, platformille. Täällä on myöskin turretti katossa. Haluatko lyppeni muuten tän lavin tästä? Muistakaa, että meillä on niitä augmentaatioita sitten. Täytyy varmaan siirrellä vähän näitä. Jaa, vai että ei oo tilaa. Katotaas. Hupsista. You won't believe this, JC. Joo, ne hakkeroitiin nää turvakamerat. I just saw Gunter get into a copter on the roof and head back to UNATCO. I don't think smuggler got out in time. Uh-oh. Just thought you might wanna know. Oh! Siinä on pommi. Ai. Ei, odotellaan sinua. Mä taidan tuhota nää kamerat Gepkanilla. Noin, kamerat tuhottu. Taas meni ihan kympillä. Ylös onneksi. No niin. Siitä varmaan ylöspäin sitten. Kulkee tuos. Ja mitä? Ai, vitsi, siellä on vihollisia. Okei. Onneksi ei huomannut. Mikä siinä, on, tota, siinä on robotti, semmonen iso mekki vielä vieressä. Siinä ollaan 3 metriä. Jostain pääsis kiertämään, niin se olis aika... Toi tuolla. Jees. Joo. Tota, niin sä käytit sen termooptisen kamon jo. Joo. Joo. Aa, se on tossa. Hei, mä pystyisin ampumaan sit ehkä tästä. Otti yhden osuma. Tuhottu. Aha. Aika nice. You. Stop right there. Oh. Ah, siellä toinen. Kannattaako sinne mennä vai? Ei, siinä oli sotilas ja toinen robotti jo. Sun takana on se robotti. Siinä on siis armeija sieltä. Joo, mä tuun täältä näin niin kuin hakemaan ne mukamat. Jäi tonne ylös. Et mä varmaan tästä nopeasti käyn jo hakemassa ja omat kamani ja tulen takaisin alas. Siinä se on meidän päällä noin suunnilleen niin kuin pomppimassa se robotti.
Eli no mulla oli edelleenkin aika hyvä määrä räjähteitä. Et sitten kun se tulee tänne, mä voisin ampua periaatteessa. Vittu! Ja sä tipuit. Ai niin, tää on taas. Joo, se tärisee toi maa kun... lähemmäs. Oi saatana sentään, hohoi. Muistakaa, että meillä on noi augmentaatiot, eli... niin mulla olisi toi droonikin vielä kaiken lisäksi. Okei, se toinen robotti on nyt tuhottu, eli mä kuvittelisin, että tosta pääsee aika hyvin. Yes. Nikola muuten lakaa aika pahasti. Joo. Anna koneen tottua hetken aikaa, niin voidaan nettiyhteydestä päästä. Missä mun ruumis? Missä mun ruumis? What? Oot siellä ylhäällä vai? Eikö se ollut sun ruumis tossa alhaalla vai onko se... Eikö tää on mun vanha ruumis? Mä löysin omani. Ai. Missä mun ruumis on? Missä mun kamat? Ruumis tulee lisää. Mun ruumis on kadon. Mun auto on kadon. Tuli automaattihaulikko ainakin. Mitä? Missä mun ruumis on? Se on varmaan... Se räjähti. Niin muuten... Veikkaan, että se on räjähtänyt, joo. Tulee lisää. Nimittäin ampu mua se... Voi tää, se mekki. Tää on niinku... Mekki tulee. Mennään suojaa vaan johonkin. Sieltä tulee yksi sotilas. Mistä menitte muuten suojaa? Äijät. Mä oon täällä isossa hallissa. Okei, siinä sä oot. Mitä? Tuolla on joku ystävämielinen rakennusmies. Sillähän kannattaa puhua tietysti. Mitä flippeeni menetti? Se super... I haven't seen you in a week. Where you been? Workers camp. Messed up my hand while I was working on the sewer shutoff grate. Damn thing came down and nearly took off my whole arm. You gonna be all right? Yes, okay. They told me they were gonna fix it. Of course, they waited until after I got hurt to do it. I saw a bunch of folks working on that shed out back a few days ago. Figured they must be tinkering with the control valve, sure enough. What's up with this place anyway? On the way in, some goon with a gun frisked me from head to toe. Told me to watch my step. Okay, come on out. Okay, mitä tarvit? What the hell? There's one. It's locked. Okay, door strain 13%. Niin et sen sais räjäytettyä auki. Sitä ei niinku pysty lockpikkaamaan vai? Ei. Mut me voitais räjäyttää se lamilla tai singolla. Joo. Mulla on lami. Joo. Okei. Ole hyvä. Sä löysit lamin itselles. Täydellistä. Tää on tämmönen vihamielinen tukeutu. Siellä on kaksi mekkiä tai tommoset robotit. Okei, mä flipperin ohi ajattelin ampua, että jos voit väistää, niin ei ehkä tule tämmöstä ongelmaa. Yksi mekki pois. Tuossa alhaalla on yksi, eli lamilla. Osuko? Ei. Otti vahinkoa kyllä, mutta... Sehän puu tosta noin aviaukosta, jos... F-fysistä tulee toi parannusmood augmentaatio päälle, niin sillä saa aika hyvin hiilattua itseensä. Pystyttäis tosta periaatteessa hyppäämään alas sinne, minne sä menit just.
Joo. Tuolla on ainakin... Onkohan täällä security-terminaalit? Voi muuten olla. Siellä on ainakin... Joo, siinä on. Kamera ainakin tuossa toisessa niinku rakennuksessa ulkopuolella. Siinä... Robot standby. Robots in standby modes. Deport robot standard defense, attack non-bots ja attack all. Mä ehdotan, että robotit ei vallota maailmaa ja tuhoa ihmiskunta. Pidetään vaan standbylla, niin päästään helpommin. Niin, kato, kun tossa on... Mä löysin multituuli. Niin, kato, tossa on niin kuin soodaa ja soijapapuja, jos Flippeni haluaa syötävää. Tässä on niin ilmeisesti nappeja, millä saa noi peit auki. Mitähän varten tää on? Mitä se ylhäällä muuten? Sinkon löysin. Sinkon löysin. 3 metrin päästä. Mitähän noista ovista sitten tulee, kun ne aukaisee? Olisiko se ne potit? Niin. Voidaan me kokeilla tietysti. Kokeillaan, saa taas toi... Siellä oli TNT:tä. TNT:tä. S2:ssa. Sielläkin on jotain myrkyllistä. Myrkyllistä, joo. Lockpickkejä. Mä voin hei tuoda tän Minecraft-dynamiittilaatikon täältä ne, ja tiputtaa sen. Ehdotan, että siirrytte pois tästä huoneesta, koska... Niin, ja totta. Tää on näitä juttuja, että... Ei räjähtänyt. Mä ammun sen mahdollisimman kaukaa täältä ne. No voit säkin ampua, että jos sä otat vahinkoa ehkä siitä. Flippa. No erinomaista. Ikkunatkin meni sieltä. Joo, tää on... Se on Minecraft-dynamiittia. Ja lisää tietokoneita. Sitten siinä on joku päivitys tossa. Nano asepäivitystä laatikko. Defense modification. Joo, mä rupean hakkeroimaan. East Warehouse 2249. Walton Simmonsin kuva saatiin. Joo, se on Walton Simmonsin pelihahmo on sulla täällä käytössä, että... Jaa, tässä näkyy sen... kyberit. Mm. Se pystyy menemään näkymättömäksi. Oi. Se on täysin miten se olisi? Se on immuuni tulelle. Voi ku kiva. Ja good siis resistance to gas and energy. Voi ku kiva. Nice. Kuka tyyppi? Walton Simons. Eli ton kaima. Se keneltä toi näyttää tällä hetkellä. Aa. Okei. Okay. Nice. Sen. Joo, me ollaan nyt sun takana. Joo. Eli tähän suuntaan jos mennään, niin... Try taking the elevator to the top of that crane. You might be able to get on the roof and enter the building through the air conditioning ducts. Ha. Ballistic armor. Joo, kannattaa tilata se hissi alas ja tulla tänne. Täällä on muuten tarkkuuskivääri. Nice, mä voin ottaa sen. Joo. Tässä tönössä täällä tän nostokurjen. Nostokurjen päällä. Hyppelytehtävä, että me päästäis tosta tonne rakennukseen tän nostokurjen kautta. Missä te olette? Me ollaan täällä ylhäällä. Sun yläpuolella. Eli meet siihen tönöön sun edessä, tilaat hissin alas. Tästä taitaa olla alhaalla. Ei kun ei se ole. Tilaat hissin ja matkustat tänne ylös. Nostokurkeen. Siinä on ovi sun vieressä. Joo.
Mikäs tää punainen nappi on täältä? Hissi tulee alas. Kannattaa astua vasemmalle Flyppeni. Flyppeni ei ollut... ei murskaantunutkaan. Tämä on ihmeellistä. Tippumisvaara, eli tästä pitäisi hyppiä tonne rakennukseen. Mikäs tää punainen nappi täällä? Se laski tänne nostokurjen tänne vasemmalle, mä painoin sitä. Sulla on varmaan tarkkuuskivääri, eli tästä pitäisi hyppiä tänne näin sillai. Mielellään, ettei murskaannu. Mä tiiän sen, koska... tää on niin laginen tää nytten. Aistuna se oli laginen. Kuoliks se? Mä just sanoin, että se on niin laginen. Me tietysti hei tasonvaihto taitaa tulla seuraavaksi, eli sun ei tarvii. Totta. Joo. Tasonvaihto on muuten, missä se dakti on? Täällä on joku luukku ainakin. Jos mä räjäytän sen auki, niin... joo. Jos voitte siirtyä. Tasonvaihto tulee seuraavaksi nimittäin. Ei tarvitse... kaasuryhmä entering. Joo, me ollaan vähän väkivaltaisesti nyt menty tänne sisään, toisaalta niinku... mikä ettei. Noi! Nyt me ollaan tämmössä paikassa, missä on... hämähäkkejä. Robotti hämähäkkejä. Odotetaan, että Flippeni latautuu. Flippeni on meidän päällikkö. Okei. Päällikkömies. Aika hyvä. Okei, mitä te haluatte pelata tää? Siellä on 3 pottia alla. 2 pysyttelee aika lähellä toisiaan. Mulla on 7 pommia, mitä voi heittää ja muutama singonammus. Rynnäkkökivääriin on 3 20 millistä granaattia. Niillä saa sekä 1000. Mullakin on 2 lamia. Ne on aika arvokkaita. Tuossa on vaan toi pyörivä juttu, niin saattaa kimmota hassusti. Niin. Toisaalta, no täältä pääsis alas. Robotit on siinä heti. Jos mä menen miekan kanssa, niin tota... silläkin ne varmaan sais, mut tota... No miekalla ne sais. Mitä Flyppeni ajattelee? Mulla ei sit mitään, mä menetin kaikki mun itemit, niin... Okei. Haluatko sä, että mä tiputtelen sulle jotain? Nää. Mä tuhosin nyt yhden. Nää villiinty nää 2 täällä. Joo. Mä menen miekalla niiden kimppuun. Aha, tää on muuten... tää kaasu on täällä muuten myrkyllistä. Ei! Oh no. Oh no. Sait sydänkohtauksen. Sähän sai sydänkohtauksen, täytyy mennä uudestaan hakemaan. Mulla oli itse asiassa hasmat suitti siellä, että tota... no niin. Tuo ehkä tuo korjautuu jossain vaiheessa. Jatketaan operaatiota. Joo, lähinnä se, että piti hakea vaan noi pommit, koska niin kuin me halutaan upottaa tää laiva. Mitä tapahtui? Hän kaatui. Ai peli kaatui. En mä tiedä suomeksi. Odotan, että... Ai vittu.
Kerro vaan. Katsokaa, missä mä oon. En mä tiedä. Mä en näe. Tietysti eri rinnolle ja katsottiin alas, niin ehkä näette. Tipahdit alas vai? Joo. Eli kirjoita, paina T, kumita se sei pois ja kirjoita coast. Miten sä sinne päädyit? Jos se lagitti taas. Niin joo. Muuten. Coast. Coast, joo. Coast. Coast. Niin, sun pitäis se lentomoodi saada päälle. Siis coast vai coast? Coast! Niinku kummitus. Niin. Coast. Jaa. Joo. Ja walk. Niin se sitten niinku tosiaan niinku alkaa kävellä. Tai mun tapauksessa tälleen hauskasti crouchata, mutta kuitenkin. Joo. Kannattaa ehkä vähän ylempänä olla, kun sä sen walking pistät päälle. Sä oot nyt portaissa sisässä niin sanotusti. Sitten, no niin. Mihin mennään? Command. Täällä on Command Office. Joo. Katsotaas. Laaseri. Ja nanokii. Security Arean saa auki nyt niinku avaimilla. Mä oon täällä ruorissa. Oi oi. Toi täytyy nähdä. Täällä on security-paneeli muuten kanssa. Haa. Nice. Security-paneeli on tässä oven vieressä, jos sä vilkasitte. Command Center ja kapteenin quarters. Meillä on, mulla on 3 multituulia. Saisko nää räjäytettyä auki? Halutaanko me räjäyttää noin auki vai? Command centeriin me taidettiin jo, joo, se on se toinen ovi. Tää on avattu, joo, tää vaatii, no itse asiassa mä voin avata multituulilla. Joo. Noin. Saisko tuo jotain mielenkiintoista? Täällä on nanokii. Login password Koo Chao, kapteeni. Mästi. Joo. Saattaa tulla tasonvaihto myöskin, että... Se on lukossa. Nyt se on avattu. Hyvä homma. Mä en tiedä, oliko täällä vartijoita. Joo, tasonvaihto. Mä olin ihan varma, että siinä oli vartija, mutta se olikin flyppeni. Tää mielenkiintoiselta tää paikka. Kameroita on. Joo. What the f... Se vaan tuli kulman takaa. Se tuli kulman takaa, joo. Takaa tulee. Muistakaa F-ysistä parantaa itsen. Pistätte sen augmentaation päälle, niin ette kuole niinku tulitaistelussa yllättäen. Joo. Samoin F3:sta tuli se, että kestäätte hieman paremmin luoteja. Täällä on... Se on se todella hyvä miekka. Vartija tulee vasemmalta. Got it. Okei. Okay. Eli täällä pitäis X-t löytää, jotka on ilmeisesti merkattu jotkut putket tai vastaavat, että mistä tän pystyy upottamaan.
Voidaan tietysti hajaantuakin. Niitä tasoja, mitä en muista. Missään määrin. Mm-hmm. Täällä on joku rakennusmies. Sille varmaan kannattaa sanoa, että tää menee pohjaan kohta. Sano, puhukaa jompikumpi, mulla ei toiminna. Flippeni voi. You'll have to go around. We're rewiring this part of the ship. I won't get in the way. The transformers are shorting out, and I can't shut them down. There's a charge in there. The overhead walkway is like the plate of a capacitor. Sounds like a job for bots. You said it. They don't pay me enough to go in there myself. I'm waiting on a couple more spiders. The first two have quit responding. I can take a look for you. I wouldn't advise it. You'd have to shut down two power control panels. One of them under the floor. The guys in the operations room of the helicopter bay have been on my case. Their computers are fried, but it's not worth the risk. No way! Siellä on aika pahasti sähköä tuossa tilassa. Mä odottelin kaksi turrettia tästä päästä. Tarvitsi semmoisen pienemmän laatikon, jos haluaa boostata itteensä. Mut mä epäilisin, että se oli siellä, missä oli... Mä pääsin. Okei, okay. Sitten vaan tunkeutumme. Hienoa. Vieressä. I have nothing. That's the one. Okay, drop it. Ui vittu. Ooo! Oh. Mä ammutaan vittu sit. Monesta kulmasta. Sä täytyy tuota kattoo siihen tikapuun, kun sä hyppäät, niin se boostaa. Kato siihen tota... Mäkin pääsin äsken. Mä en tiedä miten se... Nyt ei. Mä lakaan taas vitusti. Oho. Jää, mä pääsin. Noniin. Noi, molemmat vartijat hoideltu. Joo, oli se aika helppoa sitten, kun tajus ton niksi. Eli... Täällä on käytävä eteenpäin. Kaksi lockpickiä. Vaatii, mulla on kolme niitä. Paitsi, että tossa olisi varmaan oven... ovenavausnappi. Okei, ja tässä on tää sähkökäytävä. Eli mä kuvittelisin, että toi... Tai sähkökäytävä. Sähköhuone. Niin... Siis mä kuvittelisin, että se on tuolla jossain sähköhuoneessa se yksi. Triveldi, mikä pitää tuhota. Okei, mä en nyt pääse tästä millään. Joo, mut siis tulkaa sitä toista reittiä, koska tästä ei... Täältä ei pääse eteenpäin, tässä on tasan tarkkaan tää sähkökäytävä. Joo. Ja minutkin varmaan. Joo, mä pystyn hälytyskameran pois päältä, niin... Joo, hei, mulla on... ...semmonen kutina, että... ...se on jossain ylemmäs siemmattu se Triveldi. Koska tasosuunnittelu. Et se täytyis löytää täältä. Täällä on ikkuna tässä paikassa, mikä me just löydettiin. Joka mä pistin just rikki. Ja täältä pääsee putkea pitkin niin kuin kävelemään. Katotaas. Löyty. Siellä. Täällä oli tämmönen salainen tota noin niinku lokerikko, jossa on yksi Triveldi. Täällä on ollut taas niinku... Kenttäsuunnittelijat on ollut taas niinku sillä, että hei, me tehdään tää ovelasti. Mä peitän pommin. Okei.
Okei, okay, ja karkuu helikopterille. Taa! Pelastautukaa. Joka me lähdetään pois. Helikopterille. Joku muistis vielä mistä. Tää oli väärä. Te menitte oikeaan suuntaan. Se joka pääsee helikopterin ensimmäisenäkin, menkää. Ouch. Get overboard. Ei me pitäis niinku mennä. Helikopterille! Hän pääsee jo punaisesta huoneesta. Punaisesta huoneesta. Mä pääsen löysin helikopteriin. Vittu kun tää on niin logista. Itse asiassa ei olekaan helikopterille, vaan se on portaat ylös ja manuaalisesti ilmeisesti portaat ylös sieltä Genkinen ruumista. Se ei ole musta helikopteri, se on vihreä helikopteri. Mites se meidän tuulitunneli, missä me oltiin? Se ei taida auttaa. Ainakin nuo portaat ylös nyt niin pitäisi toimia. Kyttelisi. Mä oon portaikossa ihan kohta. Exitillä, isoilla kirjaimilla exit. No niin, nyt tulee talonvaihto. Yes. Ei mennä alaspäin, mennään mieluummin ylöspäin. Joo, kenttä. Pela... Mulla olisi siinä. Joo. Joo, koska siis nyt vaihdettiin taas tasoa edes takaisin. Mä en tehnyt mitään. West end of the dock. Mä en liiku yhtään mihinkään nyt. Se on varmaan ihan hyvä idea. En tehnyt yhtään mitään, en tehnyt yhtään mitään. Noin. Noniin. Nyt on hyvä liittyä mukaan. Nyt päästään helikopterilla karkuun. Erinomasta. Tässä vaiheessa ruuttukaappaus. Omista kamoista. Onks Henksi tulossa peliin? No siis kun mulla se HX-modikuvake on jostain syystä poistunut tuolta. Niin se on samassa tätä kansiossa kuin sun Deus Exen, niinku Deus Ex Exe. Eli Deus Ex kautta joo. System. Siinä on HX Exe. System, joo, mut se ei oo täällä, se on poistunut. Jostain syystä. Aika jännä. Joo, me varmaan päätetään tää tehtävä, niin tää peli tosiaan siirtyy seuraavaan kappaleeseen, jos sulla on oikeesti kestää nyt jonkin aikaa ton pelin saaminen toimimaan, niin... Joo. Tilanne on se, että meidän ei tarvi sitten tätä näin niin kuin pelata uusiksi. Joo. Tätä tehtävää, okei. Otan tosta. Otetaan helikopteri ja lähetään, niin. Lentää vähän hassusta toi helikopteri kyllä. Lower East Side Cemetery. Niinku jää vaan joku luuppi päälle ja se ei ota sun komentoja vastaan. Et kyllä se Windowsin vetäminen sileeksi voisi olla se ihan ratkaisu, jos sulla on se kerran kolme vuotta ollut. Leijuksa muuten tänne näin, niin jatketaan peliä. Joo, kattokaa sitä. Missä sä oot? Minä vai
Vai ei kun flippeni. Flippeni on tota noin niinku... Ei hittu, mä olen tehdä hienoa, mutta ei se onnistu. Kuolema ylhäältä. Niin no itseasiassa... Mitäs mä täällä, kun vähemmän syyni tuo? Niin. Left as a small crater. No, sä saat sun kavat siitä. Alright, yes. Olkaa hyvä. Mun mielestä tää oli lyhyt kenttä tämä taas. Yes. What is it? I'm here to meet with Dowd. Just a minute. I'll be right out to let you in. Illuminati tietysti. Flippeni teki jo lentotiedustelun tässä. Mm. Kyllä. Kaveri tuli tuosta oikealta. Katos mitä täällä on, Hanks. Paukepaks. Mulla ei kyllä ole tota shotgunia. Se vois olla ihan. Olutta pöydällä. Jutteleeko? Mr. Dowd awaits you in the family mausoleum. Aha. The building that says Dowd on the front, on the western side of the cemetery. Ai jaa. Vähän building rakennusnimettä. Täällä onkin sitten hauta meille kaikille. Hei, no valmiiksi. Bioelectric selli löytyy. Nyt ollaan jännän äärellä. Din, täällä on joku Dowd. Mennään alas. Mausoleumi. Salaliittojen mekka. Mä oon täällä jossain. Täällä on tunneleita täällä. Joo, niin jos löysit tunnelit. Ehkä mä tuun sit sinne. Joo. Mausoleumi. Din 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 din. Olla Illuminati Information Systems. totta kai. Mä oon kerännyt tässä multituuleja, niitä on taas 9. Stantoni. How do you get in? The gatekeeper, how else? Strange. No one's supposed to be working this late. Did he say anything? Not really. Think I should check it out. Oh, don't mind my paranoia. Occupational hazard. I'm sure he has his business. He seemed harmless. Anyway, I scuttled the freighter and destroyed the stockpile of plague virus. Excellent, my friend. We have them on the run. You sound pretty bad. I'm sorry, but I didn't manage to retrieve any ambrosia. No bother. Mr. Dowd, tell me something. Someone calling himself Daedalus has been broadcasting to my infolink. He wants me to go to Paris to find an associate of yours, Morgan Everett. Yes, Everett. We need his help to develop a cure. Who is this Daedalus? I don't know. He seems to be an ally. But if your friend doesn't want to be found... At this stage, we might be out of options. You see, I was able to decipher the molecular signatures Tracer Tong found. And it turns out... Everett was the one who developed the eutactic component of the virus. He developed the virus for the Illuminati? Not exactly. The work was on augmentations. It was Bob Page who wanted to develop it into a weapon. Tong found Page's signature on the virus as well. Page, the billionaire. How does he relate to Majestic 12? He was among the original group of Illuminati who broke off to form Majestic 12. Not so good at the science, though. He must be directing operations. So Everett should be able to reverse-engineer Page's modifications and help find a cure. Exactly. Daedalus said I should find Nicolette Duclair first. Yes. Everett is close to the Duclairs. My suggestion, too. Unfortunately, I've lost touch with the Paris crowd. How do I find Nicolette? She's a member of the French terrorist group Silhouette, last I heard. they're rumored to meet in the Paris catacombs. Great. I'll have Jock drop me off at the catacombs. No niin. Päästään Pariisiin seuraavaksi. Pariisiin löytyykö tätä mitään?
limsaa ja soijaa. Mitäs muuta sitä haudasta yleensä? Pääsitkö siellä eteenpäin? Joo. Haa. Täällä on kunnon tämmönen katakomppi. Haa. Mennäänkö me tänne vai? Mennään vaan. Ei mene takaisinkaan päästä. Se on silloin pakoreittejä tällä kaverilla. Sitten vaan helikopterille. Oh my god, that's him. Muistakaa F9. Onko ne kaikki matalana? Ei oo vielä. Noni. Nyt on joo. Huo! Ne tuli päälle. Noni, te hoiditte kaiken. Nice. Noin. Vai olisiko se sementeri? Se on täällä joo. Okei. Okay. Mikä paikka? Täällä on tämmönen... Täällä missä oli tää puutarhuri. Puutarhuri. Täällä on tämmönen hieno laite. Mä heitän ne EMP-granaatin tohon viereen. Okei. Okay. Mä olin vaan huolimaton, enkä kattonut sitä sitten kunnolla. EMP-granaatti ei tehonnu siihen. Mites lami? Sille. Mä voin pistää. Mä voisin karkuun tänne hautuumalle piiloon. Räjäytysoperaatiot. Company. Niitä spawnas lisää. Vaan spawnas tuo. Joo, niitä vaan spawnas. Kaikki elossa. You. Close one. Ready to head out? Dow needs us to contact his associate in Paris. Everett, right? The leader of the Illuminati? But he's not an easy man to find. Voidaanko me lähteä vai onko tässä jotain mitään? Lähdetään vaan. Ei täällä mitään. Let's go. If only Paris wasn't under martial law. What a great city it used to be. All right. Pariisin kappale on muuten pidempi sitten. Se on kans semmonen isompi niin kuin... Close one. Ubi. Ready to head out? Dow needs us to contact his associate in Paris. Everett, right? The leader of the Illuminati? But he's not an easy man to find. Me puhuttiin tää jo. Joo. Dementia. Sokilla. Denford Rickau Paris. Abandoned Skyrise.